se mi kävellä. Tuossa takana ja katsoa. Tässä nyt tämä kiertää kaikki. Kyllä sä tosta maapun menee. Ilmattuu täältä. Vielä kukkua yhä, mitään palaa. Thank you.
Niin. Haluatteko te mennä siihen kuvattavaan? Ei ole pakko istua. Vaivastus on vesiroton oma kieltä ja tarkoittaa aivan hyvin vaivaa ja sitä täytyy esiin kaivaa nenän niistää sen nenän vielä, kun se sopii. Ja taasen voi vaivastus ja atsii aivastus. Vanha jaakkovaksi vesirotta on aivan totta, vanha hieno herkkä rotta. Lutu kärsii ammattinsa vuoksi, juhanpaa vesiköhää, rykäyskää. Ja nyt katsos, nyt se juoksi. Hei. Suoraan kaisra vuoteeseen ja makaa jalat vuoteeseen. No niin, herra Piipo ajoi asemaa. Hän huusi hiihoa ja vespaa polkaisi ja jäi junan alle. Kuolen, huusi Piipo, liian aikaa. Hän huusi hiihoa ja kuoli myös. Oh, that one.